Toimin tilanne- ja johtokeskuksen päällikkönä. Tilanne- ja johtokeskus toimii 24/7 kaikkina vuorokauden aikoina, kaikkina viikonpäivinä. Tilannekeskuksessa on päivystävä palomestari Tike P3, joka johtaa, koordinoi ja pitää yllä pirkanmaalaista pelastustoimen tilannekuvaa. Hänen avustajanaan toimii päivystäjähenkilö. Oman työn ohella tehtäviini kuuluu myös päällikköpäivystäjänä oleminen. Päällikköpäivystäjä toimii tilannekeskuksessa tilanteen johtajana suurissa onnettomuuksissa ja tulipalotilanteissa.